taas teen tämmöisen värityksen mun YouTube-kanavalle. Samalla kun mä pidän YouTube-kanavalle teen tätä värityksen, niin mä kuuntelen Innaa. Te kaikki tiedät, että Inna on romanialainen laulaja, ja sehän on kotoisin Cuinapocasta. Cuinapoca on romaniaksi toisiksi suurin kaupunki, eli Bukarest on pääkaupunki. Bukarestin jälkeen tulee Cuinapoca. Mutta kaikki varmasti tiedätte sen, että en ole romanialainen. Ja niin, siitä romaniasta puhe ole, niin mä haluaisin käydä joskus Romaniassa. En ole koskaan käynytkään, mutta kuitenkin korona on, niin mä en voi käydä missään ulkomaassa. Mä joudun olemaan täällä Suomessa. Mutta jos korona joskus loppuu, niin sitten mä haluaisin käydä ulkomailla. Mutta kun mä en osaa ennustaa sitä, että hei, korona loppuu ensi kuussa. Enhän mä sitä tiedä. Toivotaan, että se loppuu edes joskus. Se olisi kiva, jos joskus loppuisi.